Tuossa tuli silmiin Sebastian Tynkkysen postaama suomeksi käännetty video Jussi Halla-ahon voimallisesta puheesta Ukrainan parlamentissa 25.11. Ja en ole tätä puhetta sen kummemmin katsonut, mutta ajattelin, että katson sen yhdessä teidän kanssa ja kommentoin samalla kun sitä katson. Eli tämmöinen kommenttivideo. Ja siitä lähtee. Ensinnäkin pitää muistuttaa, että Ukrainan parlamentissa Kiovassa siis pari päivää sitten annettu puhe, niin Kiovan parlamentista on kaikki oppositiopuolueet kielletty. Siellä on suurin parlamentin oppositio on kielletty ja yli 20 puoluetta ja myöskin vaalit on peruutettu ja kaikki oppositiomediat on kielletty Ukrainassa. Katsotaan, mitä demokratian kehdossa Suomen parlamentin eli eduskunnan puhemies sitten pitää puhetta. Листопада 1939 року. Eli ihan ensimmäisenä voidaan todeta, että Halla-aho, joka on vuodesta 2014 tiiviisti ollut tämän lännen tukeman vallankaappauksen tukijana ja Azov-militanttien puolesta, eli Ukrainan nationalisti, nyt menee parlamenttiin ja puhuu ukrainan kielellä hyvin paljastavaa. Hän jatkuvasti siellä vierailee ja olen tuossa sosiaalisessa mediassa kommentoinutkin, että onkohan sillä kämppä tai pimu Kiovassa, kun siellä koko ajan ramppaa selkään taputeltavana. Tuossa vedetään mutkat suoriksi. Talvisodan alku. Kyseessä oli Neuvostoliitto ja ne, jotka Erkon politiikkaa tuntee, niin silloin oli tämä Erkon ulkopoliittisen sen aikaisen mestarin aikaansaannos, että alueluovutuksista ei neuvoteltu ja Neuvostoliittohan tarjosi Suomelle kaksinkertaista aluetta siitä hyvästä, että olisi antanut sille strategisia puolustusalueita. Se on sitten leimataan imperialistiseksi pyrkimykseksi turvata maanpuolustus. Talvisodasta on tosiaan monenlaisia versioita, mutta Halla-aholle hän syyttää sitä venäläiseksi imperialistiseksi, vaikka itse asiassa imperialistinen Venäjähän oli jo kaadettu 30 vuotta aikaisemmin bolshevikkien vallankaappauksessa, joka suisti vallasta tsaarin eli imperialistisen Venäjän. Моя країна, Фінляндія, стала жертвою російських імперіалістичних амбіцій. Tuosta pitää myöskin muistuttaa, että Neuvostoliittohan sehän oli ylikansallinen hanke globaalisti pankkiirithan sen suoritti ja se oli ensimmäinen värivallankumous, mikä masinoitiin täydellisesti Venäjän ulkopuolelta Neuvostoliiton perustamiseksi. Події 24 лютого. Sen jälkeen hän sanoi, että provosoimaton hyökkäys helmikuun 24. päivänä. Missään tapauksessahan se ei ollut provosoimaton hyökkäys. Ukraina keskitti vuodenvaihteen 2022 alussa yli 200 000 lännen tukemaa nationalistisotilasta valmiiksi Donetskin ja Luganskin rajoille. Ja olen täällä siis ollut kaikki nämä vuodet vuodesta 2015 lähtien ja muistan hyvin 17. päivän aamun, kun heräsin ja herättiin koko Lugansk, Donetsk heräsi täyteen rintamalinjojen pommitukseen, semmoiseen mitä ei ole ennen vuotta 2014, siis sen jälkeen tapahtunut, eli koko rintamalinjan pituudelta kello 06 alkoi Donetskin ja Luganskin pommitukset ja myöskin tiedusteluhyökkäykset
Donbassin puolustajien asemiin. Se provokaatiohan kesti koko viikon. Mä olin itse etulinjassa ja konfliktin tarkkailujärjestön edustajalta vahvistin, että näin todellakin tapahtui koko rintamalinjan pituudelta. Ja siihen Venäjä suoritti sotilaallisen intervention pysäyttääkseen alkaneen Ukrainan armeijan hyökkäyksen Donbassin puolustuksen tukemiseksi. Eli kyseessä ei todellakaan ollut provosoimaton hyökkäys, se on täysin valheellista, eikä siinä ole mitään totuuden perää. Se pystyy myös tarkastamaan Etyjin ja JCCC konfliktitarkkailu- ja uutishistoriasta. Katsokaa sieltä 16-17 päivän tapahtumat, jolloin Ukraina aloitti aggression. Минулого року неспровоковане вторгнення і бомбардування українських. Päinvastoin nimenomaan Donbassin kaupunkeja pommitettiin hyvin surutta. Donetskin ja Luganskin ja sen viikon aikana tuli valtavasti siviiliuhreja. Міст пробудили у нас болючі спогади нашого власного історичного. Sen lisäksi pitää muistaa, että mitään todistettuja Venäjän asevoimien siviilikohteiden eli kaupunkien pommituksia ei ole nähty vielä tähän päivään mennessä. Eli se on yleisesti tiedetty tosiasia. Halla-aho uhmaa tässä nyt niin kuin Ukrainan parlamentissa puhuessaan täysiä realiteetteja siitä, että Venäjähän ei ole suorittanut siviilialueiden kaupunkien pommituksia niin kuin Ukrainan puoli on tehnyt sitä jo vuodesta 2014 lähtien. Досвіду з нашим східнім сусідом. Великим розчаруванням було те, що попри Kuka on tässä nyt naivi optimisti ollut mihinkään suuntaan, niin весь наївний оптимізм після холодної війни, ментальність та kylmän sodan jälkeen Venäjän valtiomentaliteetti. Venäjähän ei, tässäkin ohitetaan se tosiasia, että Neuvostoliitto ei ole todellakaan Venäjä, joka lakkasi olemasta 90-luvulla. Pitäisi osata laittaa historiaa siihen aspektiin, mikä sille kuuluu, eli oli tsaarin Venäjä, Neuvostoliiton aika ja sitten on Venäjän federaation aika. характер Російської держави не змінилися. Як тоді, так і сьогодні. Väittää, että Venäjä ei kunnioittaisi kansainvälistä oikeutta. Kysymys on siitä, että kunnioittaako kansainvälistä oikeutta länsi, joka hyväksyi vuoden 2014 aseistetun vallankaappauksen Kiovassa. Ja silloinhan ei suoritettu mitään kansanäänestyksiä muilla kuin Krimin alueella, joka järjesti kansanäänestyksen irtoamiseksi autonomisena alueena Kiovan yhteydestä. Kansainvälistä oikeutta ei voida käsitellä kaksoistandardeilla. Se on ihan selvä homma. Вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань. Вона не цінує життя. Venäjä ei arvosta elämää, ei omaa eikä muiden. On tämä kovaa russofobiaa, että näin mukaan olisi. Edelleen painotan sitä, että Venäjä ei missään vaiheessa julistanut sotaa. Sen takia toi Halla-aho siellä pystyy vierailemaan ja puhuu kaikessa rauhassa parlamentissa, koska Venäjä, vaikka se käy torjuntataisteluja täällä venäläisalueiden puolustamiseksi, niin sehän ei ole missään vaiheessa Ukrainan hallituksen legitimiteettiä kiistänyt eikä kieltänyt, eikä myöskään suorita sen niin kuin tuhoamissotaa Ukrainaa vastaan. Ne rajallisin tavoittein toimivat ja ovat toimineet kaikki nämä sotilaallisen intervention jälkeiset ajat. Ні своїх, ні чужих. Вона вважає, що має право вето. Kysymys siitä, että minkälainen valinta Ukrainassa tehtiin.
maassa oli laillinen hallitus vuoteen 2014 helmikuuhun saakka. Ja Yhdysvaltojen ja Euroopan unionin tekemä pakkovalintakysymys Ukrainan hallitukselle tuolloin oli, että joko pitää valita EU-assosiaatiosopimuksen tai Venäjän mahdollistaman Euraasian yhteistyön välillä, ja Ukraina teki valinnan ja valitsi yhteistyön Euraasian unionin kanssa, mikä ei sitten sopinut lännelle, ja silloin masinoitiin sitten tämä Euromaidan 10 vuotta sitten, joka sitten muuttui oikeistosektorin militanttien vallankaappauksella aseistetuksi vallankumoukseksi ja kaappaukseksi sitten helmikuussa. Eli se valinta hylättiin lännen toimesta. Venäjä ei vastaavanlaista valintapakkoa Euraasian unionin yhteistyölle asettanut, ja sen takia se sopi presidentti Janukovytsille mainiosti. На виборі своїх сусідів, право вето навіть на їх існування. Росія поважає і розуміє силу. Väite siitä, että ymmärtää vain voimaa, on aika erikoinen sen takia, että nimenomaan Suomihan on katkaissut diplomaattiyhteydet Venäjälle vuoden 2022 jälkeen ja ei edes suostu neuvottelemaan tällä hetkellä. Siis pääministeri Orpo just ilmoitti pari päivää sitten, että Venäjän kanssa ei neuvotella. Jokainen voi siitä sitten päätellä, että kuka tässä ymmärtää voimaa ja kuka puhetta. На російський імперіалізм треба відповісти. Hän vaatii voimankäyttöä Venäjää vastaan, jota hän edelleen kutsuu imperialismiksi. Tämä vetoaminen niin kuin venäläisen imperialismiin yli 100 vuotta sen jälkeen, kun siellä tapahtui Venäjän tsaarinvallan romahtaminen, eli imperialistisen Venäjän romahtaminen, niin tämä on todella niin kuin pimeää toimintaa Halla-ahon toimesta ja käydä toistamassa tällaista voimankäytön vaatimusta suurvaltaa vastaan, millä mandaatilla tämä herra tätä asiaa toimittaa, niin sitä olisi jokaisen suomalaisen nyt syytä vakavasti kysyä. Силою. На початку, у перші дні війни, Alussa sodan ensimmäisenä päivinä, jolloin 2014 Halla-ahon voimakkaasti tukemat Ukrainan natsipataljoonin militantit, jotka koottiin näistä Maidanin militanteista, eli Azov-pataljoona, Dnieper, Donbas-pataljoona. Nehän oli näitä jalkapallohuligaaneista, eli ultrista muodostettuja sotilasjoukkoja, niin käynnisti sitten sisällissodan, johon Donbassin kansa, yli 5 miljoonainen kansa, vastasi itsepuolustusjoukkojen perustamisella, ja se oli Kiovassa valtaan nostetun juntan päätös lähettää näitä militantteja tänne alueelle, ja koska täällä järjestettiin kansanäänestys Donetskin ja Luganskin tasavaltojen perustamiseksi. Se, mitä tapahtui 2022, ei ole mikään ensimmäinen päivä, vaan se oli yli 8 vuotta jatkuneen sisällissodan tilanteen eskalaatio. Ei voida tässäkään asiassa historian yli hypätä, koska täällä on ollut jatkuva sotatila Ukrainan ja Donbasin puolustajien välillä vuodesta 2014 saakka. мало хто у Заході вірив, що Україна здатна протистояти російському наступу. Niin, siis eihän sitä käytännössä Ukraina pystynytkään vastustamaan sitä interventiota, eli se nopeasti johti koko Luganskin alueen vapauttamiseen, ja Venäjän joukothan eteni Kiovan saakka, johon ne sitten pysähtyi Turkissa käytävien neuvottelujen aikana niihin asemiin, ja kun sitten Turkissa Ukraina allekirjoitti aseleposopimuksen Venäjän kanssa siis maaliskuussa, niin senhän länsi esti sen sopimuksen voimaan saattamisen. Venäjä hyvän tahdon elänä veti joukot Kiovan alueelta, jotta se sopimus astuu sitten heidän puolestaan voimaan ja osoitti sen, niin se sitten osoitettiin, käännettiin lännen valtamediassa, että Ukraina olisi jollain tavalla sotilaallisesti kykenevä vastustamaan Venäjän
joukkoja. Tämä sotapropaganda on jatkunut näihin päiviin saakka. Mitä todellisuuden pohjaa on. Kertaakaan ei ole Venäjän asevoimat osoittanut, että ne olisi kärsinyt sotilaallisen tappion jossain, eli antautuneita, saarettuja joukkoja ynnä muuta. Taistelussa tulee aina tappioita ja erilaisia sotavankeja tulee, mutta mitään semmoista niin kuin Venäjän sotilaallista tappiota ei vuoden 2022 jälkeen tapahtunut. Päinvastoin Mariupolin saartaminen ja ukrainaisjoukkojen tuhoutuminen sinne ja Bahmutissa, eli 2 isoa kaupunkia, nyt vastaavanlainen saarastustaistelu on sitten käynnissä Avdiivkan ympärillä. Ja jossa Ukraina on kärsimässä 3. suuren sotilaallisen tappion. Своєю героїчною боротьбою українці не тільки заслужили повагу всього цивілізованого світу. Tämä on rasistinen myöskin niin vastakkainasettelu, että ikään kuin länsihän meidän edustaa maailmasta noin 30, maksimissaan vaikutusvaltansa kautta 40%, monien laskelmien mukaan niin 80% maailman väestöstä. Ja ihmisistä niin kuuluvat siihen multipolaariseen osaan maailmaa, joka ei allekirjoita ollenkaan tämän Ukrainan Halla-ahon edustamaa Ukrainan historian valkopesua ja uudelleenkirjoitusta ja ei millään tavalla tue Ukrainaa. Se on hyvin pieni lännen porukka, jota he sitten kutsuu sivistyneeksi maailmaksi. Eli tämmöinen, kun rasistunut, eli vastapuolella on sitten jotain muuta kuin sivistystä. Ja tämähän on täysin törkeitä russofobiaa. А також дали нам сміливість діяти. Tuossa myös näkee sen, että parlamentista puuttuu sinne kuuluvat, jos on täysistunto, niin aika pieni porukka kansanedustajia on paikalla, koska tosiaan kaikki oppositiopuolueet on kielletty. Рішення про допомогу приймаються надто повільно, але вони приймаються. Tässä vaiheessa pitää muistuttaa, että Halla-aho hän julkaisi ukrainankielisiä videoita, jossa hän niin kuin ylisti venäläisten tappamista silloin keväällä 2022. Hän on ostanut granaatteja omalla nimellään ammuttavaksi venäläispuolustajien asemiin. Semmoisesta miehestä tässä on kysymys. Станом на сьогодні Фінляндія надіслала до України 20 пакетів військової допомоги. No, lähettämällä 20 puolustuspakettia niin Suomi on asemoitu osapuoleksi Ukrainan sotaan. Ja tämähän on aivan hirvittävää. Suomi on tyhjentänyt omat asevarastonsa Ukrainaan ja siitä on tullut samanlainen summa maksettavaksi kuin mitä Orpon hallituksen ilmoittamat valtion budjettileikkaukset on. Käytännössä täysin sama summa, eli he aikovat vielä jatkaa sitä samaa miljardien sekä aseellisen että muun tuen työntämistä Kiovalle. І ми будемо вас підтримувати так довго, як треба. Jatkamme tukemista niin kauan kuin tarvitaan, niin tähän viittaa tähän taisteluun viimeiseen ukrainalaiseen. Eli yli 500 000 ukrainalaista on kuollut. Se on kertaalleen demilitarisoitu ja denatsifioitu Ukrainan asevoimat, ja mikä on ollut se tavoite, mutta länsi on mahdollistanut tämän sodan jatkumisen aina näihin päiviin saakka työntämällä valtavat määrät aseita. Ja sitä vastoin sitten niin 500 000 miestä niin pakkovärvätään ja Ukrainan väkiluku on romahtanut. Se oli muistaakseni enää 19 miljoonaa ukrainalaista ja siellä on todellakin laarin pohjat vastassa. Yhä vanhempia miehiä, nuorempia poikia,
ja vajaakuntoisia sitten lähetetään kantamaan niitä Suomen Ukrainalle työntämiä aseita. Шановні депутати, жертвами тих самих koko tuo imperialistisen pyrkimyksen, niin tässähän koko konflikti, niin kuin, sehän on lännen työntäessä rajojaan yhä syvemmälle ja syvemmälle. Nyt Ukrainassa ollaan kuitenkin historiallisen Venäjän alueella ja sytytettiin sisällissota veljeskansojen välinen sisällissota Ukrainan sisälle. Tämä on just tätä kaksoistandardia, että samalla kun länsi toimii imperialistisesti ja kasvattaa NATOa Suomeen, Ukrainaan, sinne tänne tonne ja omaa vaikutusvaltaa pyrkiessään tämmöiseen maailman hegemoniaan ja ylivaltaan, niin sitten syytetään niitä, jotka puolustautuu sitä vastaan, niin syytetään päinvastoin siitä, mitä itse tehdään. Tämä on tämmöistä satanistista toimintaa. імперіалістичних амбіцій були також ті мільйони, які втратили своє життя. Tämä on niinku, tässä mennään nyt niinku historian vääristelyn ytimeen, eli koko tämä Ukrainan uudelleen historia. Siis Ukrainahan on vain 30 vuotta vanha valtio, joka perustettiin pseudovaltio. Niin siellä on näitä nationalistihistorioitsijoita, jotka väittää, että nälänhätä Neuvostoliitossa olisi ollut jotenkin kohdistettu ukrainalaisiin, mutta sehän oli kaikkialla Neuvostoliitossa. Ja sittenhän se nälänhätähän saatiin sitten korjattua sillä kuuluisella 5-vuotissuunnitelmalla ja tilanne saatiin stabilisoitua, mutta eihän se millään tavalla ollut ukrainalaisten etuoikeus kärsi nälänhätää. Eli tämä on myytti, tämä koko Holodomor. Tämän Holodomorin nostaminen Halla-ahon toimesta niin kuvastaa kyllä täydellistä sekopäisyyttä, koska ukrainalaiset itse tietää, että ei ukrainalaiset itsekään usko tuohon Holodomorin myyttiin, koska kaikki tietää sen, että kaikkialla Neuvostoliitossa kärsittiin nälänhätää silloin, kun tämä tapahtuma oli. Під час Голодомору 32-33 років. Наш парламент, на відміну від багатьох інших, ніколи не видавав декларації про історичні події. No yllätys, miksi ei, koska tuommoinen yksipuolisesti kirjoitettu Holodomor-myytti, mikä palvelee russofobisia Ukrainan tarkoitusperiä ja täysin keinotekoisia väitöksiä, niin eihän tietenkään mikään niin sanottu sivistynyt valtio voi antaa julistusta feikkihistoriasta. У нас навіть немає процедури для цього. Але на минулому тижні Jaha, ja nyt sitten kun itse niin russofobi on päästetty eduskuntaryhmän puheenjohtajaksi, niin nyt sitten alkaa Suomessakin historia väärinkirjoittaminen. Глави всіх 9 парламентських фракцій разом з переважною більшістю депутатів підписали спільну заяву, в якій констатується, що Голодомор є підстави вважати Голодомор геноцидом. Ehdottomasti, jos niin kuin jotain kiinnostaa nyt todellisuus, niin tässä historian vääristelyn hankkeessa, jossa Neuvostoliittoa lähdetään syyttämään sen kärsimästä koko maan kattavasta nälänhädästä, joita oli niin kuin menneiden vuosisatojen aikana niin kuin jatkuvasti, mutta se oli viimeinen nälänhätä Neuvostoliitossa sen jälkeen, kun Stalin korjasi sen asian sillä 5-vuotissuunnitelmalla, niin onhan tämähän on täysin pimeätä toimintaa. Українського народу, скоєним радянською владою, і його слід називати таким, тобто геноцидом.
Täyttä hullua. Я передав цей документ спікеру Верховної Ради пану Стефанчуку вчора. Пані і панове, для мене величезна честь стояти тут перед вами сьогодні. Нехай час загоїть рани. Niin, yli 500 000 tapettua ukrainalaista tähän mennessä. Ja sota Venäjän kanssa olisi voitu välttää noudattamalla Venäjän kanssa laadittua Istanbulin sopimusta. Mutta siihen ei länsi ollut halukas eikä tämmöiset lännen petturit, jotka tapattaa ukrainalaisia viimeiseen mieheen, niin missään tapauksessa toimi minkään muun kuin kuoleman ja tuhon ja jatkuvan tuhon. En ymmärrä, miten Halla-aho voi nukkua yönsä. Життя переможе. Слава Україні! Ja vielä sitten tämä Ukrainan nationalisti eli banderistien loppuhuudahdus Slava Ukraina, niin sehän on näiden natsirikollisten taisteluhuuto vähän niin kuin Heil Hitler, eli silloin kun nämä lähtivät pseudovaltiota Ukrainaan silloin aikanaan perustamaan Länsi-Ukrainassa, niin fasistista, niin se on heidän sotahuutonsa. Täysverinen natsi, tämä Suomen eduskunnan puhemies on. Ja vielä ilmeisesti presidenttiehdokaskin, että alas on vajottu. Todella synkkää uusfasismin, ja sanotaan, että uusfasistin tukemaa natsismia loppuun saakka. Sellainen oli Halla-ahon puhe. Ei tuosta voi mitään positiivista sanoa, että alkoi absurdisti ukrainan kielellä ja päättyi natsien sotahuutoon. Ei hyvää päivää. No, tässä tuli kommentoitu, katsottu puhe ja kommentoitu se samalla suorana lähetyksellä. Eli tänään on 28.11.2023 ja uutistyöt täällä MV-lehdessä jatkuu. Palataan.